Remo täällä ja tervetuloa yhdistelmämaajoukkue Teambuildin pariin, joka tulee keskittymään tulevan syksyn World Cupin ympärille. Koska tämä kyseinen yhdistelmämaajoukkue on kasattu Kanadan ja Yhdysvaltain pelaajista. Mutta mistä pelaajista? Sen lisäkriteerin katsoin suoraan World Cup 2016 Pohjois-Amerikan nuorten tähtien joukkueen säännöistä. Elikkä tässä joukkueessa on täsmälleen juuri ainoastaan niitä pelaajia, jotka voisivat olla siinä kyseisessä yhdistelmä kautta tähdistö maajoukkueessa, joka tulee pelaamaan World Cupissa 2016 jo ensimmäisen ottelunsa Suomen maajoukkuetta vastaan. Joten NHL 16 hutissa paras mahdollinen joukkue näistä pelaajista kasattuna näyttää seuraavalta kokonaisuuksien kautta pelipaikkojen puitteissa. Täältä löytyy Max Domi, Sean Monahan, Connor McDavid, Johnny Gaudreau, Nathan MacKinnon, Brandon Saad, Jonathan Huberdeau, Alex Galchenyuk, Sean Couturier, Anthony Duclair, Boone Jenner, Ryan Nugent-Hopkins, Aaron Ekblad, puustattuna suoraan Bounty-joukkueesta. Dougie Hamilton, Morgan Riley, Seth Jones, Ryan Murray, Jacob Trouba ja maalissa Connor Hellebuyck ja John Gibson. Totta kai siihen joukkueeseen valittiin jo valmiiksi joitain semmoisia pelaajia, joita ei tästä joukkueesta löydy, koska ne ovat vain liian huonoja tässä pelissä kokonaisuuden puitteissa. Nehän olivat Matt Murray, kolmos maalivahti tosin, sitten hyökkäyksessä Jack Eichel, Dylan Larkin ja JT Miller. Nämä kaikki ovat kokonaisuudeltaan 81 tai 82 normisti täällä näin. Ja 2/3 niistä olikin jo tulokkaita, että sehän on ymmärrettävää sinällänsä. Mutta tässä on näiden kolmen ulkopuolelle jääneen kenttäpelaajan osalta merkille pantavaa se, että ne on kaikki yhdysvaltalaisia. Ja niin kuin tästä joukkueesta näkyy, niin ei täällä paljon näitä jenkkejä loppupeleissä ole. Lukemat tämän joukkueen kansalaisuuksien sisällä menivät nimittäin 14-6 Kanadalle. Sehän on siis yhteensä 70% koko joukkueen pelaajistosta. Toisaalta ne 16 pelaajaa, jotka jo valmiiksi nimettiin tähän joukkueeseen, niin heidän osaltansahan lukemat olivat vain 56% Kanadan eduksi. Lukemilla 97 kansalaisuudet niissä julkistetuista pelaajista, joten toisaalta tästä voisi vetää sellaisen johtopäätöksen, että niitä joukkueen kansalaisuuksia tasataan hieman manuaalisesti, ehkä pikkasen sen uhalla, että se karsisi joukkueen todellisesta tasosta. Tämä on mun teoria asian suhteen, että senhän olisi tärkeää edustaa tasapuolisesti molempia maita, vaikka luonnollisesti Kanadasta tulee vähän parempia sen ikäisiä pelaajia, näin yleismaallisesti. Joten tuossa siis näytettynä ne kaikki 16 jo valmiiksi valittua pelaajaa siihen joukkueeseen, kaikki muutkin osallistujamaat, no tässä tapauksessa nyt ei voi sitten sanoa enää maat, vaan joukkueet ihan vaan, niin nimesivät myöskin jo vastaavat 16 pelaajaa omiin joukkueisiinsa, niin teki myös Suomi. Ja tästähän tulee sitten mielenkiintoista katsoa, että totta kai, kun tätä materiaalia katsoo, niin onhan tää nyt herranen aika sentään paljon laadukkaampi kenttäpelaajista kuin mitä Suomella on. Ei Suomi saa välttämättä ehkä edes maalivahti etua, jos tiedän missä ajassa Hellebuyck ja Gibson pystyy kehittymään nyt, koska nämä on kaikki niin nuoria pelaajia. Ne tulee olemaan ensi syksynä jo paljon paremmassa kunnossa kuin mitä ne nyt oli tässä, koska tämähän on nämä kokonaisuudet on lanseerattu viime kesältä suunnilleen. Joka on niiden taso oli kaudella 14-15 melkeinpä. Totta kai täällä on joitain päivityksiä ollut, kuten Max Domi ja Connor McDavid näin esimerkkeinä, jotka heti pomppasivat sinne kärkikastiin niin sanotusti, vaikka ovatkin tulokkaita, koska ne saivat ne päivitykset. Tää on siis ensimmäinen näistä World Cup suoraan kopsatusta maajoukkueesta. Mä tuun tekemään vastaavat vielä siitä toisesta yhdistelmäjoukkueesta, mikä niihin kisoihin osallistuu. Totta kai tässä on ollut kovaa kohua tästä, että tää nyt ei ole täysin kansainvälinen turnaus, mutta mitä vaan voi olettaa, kun just nimenomaan NHL on kaavailemassa, että minkälaisia turnauksia ne haluaa järjestää. Ja silloinhan ne katsoo ennemmin sitä, että mistä ihmiset saattaisi olla ennemmin kiinnostunut kuin
vanhoista kansainvälisen jääkiekon periaatteista, mutta minä näin vanhollisena olen sitä mieltä, että ei näille lämpene ihan täysin ainakaan vielä tässä vaiheessa. Itse olisin sinne ottanut vaan kylmästi Sveitsin ja sitten Slovakian, koska niillähän on nyt sitten eniten NHL-pelaaja näiden kuuden varsinaisen maajoukkueen, ketkä niihin kisoihin lähetetään niin jälkeen NHL:ssä. Joten tässä oli tää joukkue näytettynä kokonaisuudessaan, ja nyt lähdetään testaamaan, että mihin asti tää tulee kantamaan NHL 16 HUTin ykkösdivarissa. Tämmöseltä näyttää tällä erää, ja katsotaanpa, että saavatko nämä pelaajat kemiat kuntoon jo ensimmäisestä ottelusta lähtien. Voisi vielä joukkueen yhteisinnasta kertoa sen myötä, että mulla oli 335 tonnia ennen kuin ostin kaikki pelaajat, mitä ostettavissa oli. Mulla muutama oli etukäteen untradeableina, mutta sanotaan, että alle 100 tonnin teambuildi kokonaisuudessaan. Oi, sieltä niin, semmonen jätkä kuin Jotski. Silloin Kopitar Suomi-paidassa ykkös. Tai siis no, niin, sentterinä, tai siis C-kapteeni, haloo. Mulla se Ekblad on siellä normaalistihan, ja se Ekblad ei olisi joukkueen paras pelaaja. Mutta se nyt on taas sitä Bounty-tiimistä boostattuna siellä, niin jotenka silloinhan olisi jäänyt Monahan tai McDavid parhaimmaksi, jos näin olisi sitten ollut legit meininki tällä kertaa. Ai että, pitikin Suomi-paidat tulla vastaan tähän peliin. Siis miettikää, tää joukkue tulee pelaa ekan pelin Suomeen vastaan. Oikeestikin niissä kisoissa. Oiskohan nyt Illuminati confirmed? Ui oi oi. Heti luodaan paikkoja täällä. Suomi kyllä nyt vähän alakynnes. Tosin täällä ei kyllä ole yksikään pelaaja tyyliin suomalainen tässä joukkueessa, mutta kuitenkin. Ui ja takaa tulee taklaa vaan. Tää tulee kyllä kattoo paljon noita syöttöpaikkoja tässä pelissä. Joo, tää on kyllä ihan one-timer-äijä sitten, että Suomi nyt vähän tyytyy pelkkään syöttelemiseen, että pitäis nyt kyllä ennemmin vaan myös laukua suorista paikoista ja muuta. Hauskaa. Ei siitä, no. Ui, junttilämäri. Jones? Ei siitä, mene Monahanille. Maaliton eka erä, kato heti lähtee World Cupissa Suomen sumppukäyntiin. Okei, kyllä minä aika paljon myöskin sumputin. Ja mulla on, oi, noin iso ero mulle hyökkäysalle, ja se ei oo kyllä näissä nauhoitetussa peleissä ollut kyllä vähän aikaa. Kyllä on ihan one-timereita. Annan ihan vapaita paikkoja vetää junttilämmöri. Ei mee, oi, nyt on kyllä tunnetta siitä, että pomppii vähän jo. Mut mulle ei kyllä pompin läpiajo, ei kyllä millään. No, oi. Erää jäljellä ihan kivan oloinen lukema. Ei mene. Nyt Kadri menet. Oi, ylivoima. Just silleen kivasti siihen erän loppu. Nonni, nyt pamautettaas. Jätkät hei. Oi, ja sieltä heti Connor McDavid pamauttaa, nonni. Ei mennyt kuin 8 sekuntia ylivoima-aikaa ja vielä vähemmän reaaliajassa. Mä tein tälle one-timer-äijälle one-timerilla maalin, oi. Sitten heti seuraava jäähy perään sinne, nyt kyllä momentumit pyörimässä. Mitä se tekee, ottaa aika lisää tai jotain? Ai, on kyllä ollut taas tosi vähän maalista. Laukaaks 14-4, kun tää vaan, siis, kun ei voi vetää suoraan, mutta se kun se tekee siitä puolustamisesta mulle vaan helpompaa, kun ei tarvi miettiä kuin yhtä ratkaisua. Okei, on sen pari junttilämäriä vetänyt tossa, mutta ei muuten kyllä tuu paljon mitään mieleen. Ei mee, silloin toinen tolppa tässä pelissä ja mä otan jäähyn siitä. Nonni. Kyllä jaksaisi jätkä vetää enemmänkin suoraan, niin varmaan tekisi enemmän maaleakin sille. Nonni, seuraava snaippi on heti maali. Koska pakko olla. Eikä.
Vai eikö mennä? Eikö mene edes pomppimalla? Siellä on paikka! Ei oo totta saa, niin mitäs teet? Sä vedit ohi tolta etäisyyksiltä. Oi, siellä! Eikä taas siinä on joku välissä. Nyt on kyllä. Paikkoja tuli kerta kaikkisen paljon tässäkin pelissä. Siis mä en vaan oikeesti saanut siis edes paljon paikkoja. Tää puolusti ne paikat niinku kaikki. Kaikki just silleen tyyliin viime hetken paikoilla pois. Että. Kyllähän noi silleen muuten paitsi tietysti laukaukset ja hyökkäysalaika, niin näyttää kyllä yllättävän tasaiselta, että kyllä tossa näkee, että mä oon kiekollisessa pelissä ollut loppujen lopuksi paljon varmempi. Ei oo totta, sieltä vaan tulee torjunta. No, vitsi mikä jatkoaika taas. Mikä tässä pelissä oli, kun ei mistään mennyt taas sisään. Nyt siellä on Saadi vastaan joku. Rankkareille tässä. Aika raakaa taas. Niistä tulee kyllä brutaalia meininkiä mulla. Varsinkin. Ei tää nyt pitänyt näin pitkään kestää. Mä oikein tosi lyhyen intronkin vetäisin siihen alkuun ennen matseja. Laukaukset, no on niin. Kyllä. Kun statseja kattoo, niin kyllä vois miettiä, että miten ihmeessä mä en tätä peliä voittanut jo varsinaisella. Mutta. Nyt ollaan sitten mahdollisimman passiivisena varmaan täällä. Oi, otti kiinni, vaikka en tiennyt yhtään mitä olin tekemässä. Okei. Hyökkäs päälle. En mä tiedä, jos multa kysytään, niin ei mulla mitään liikkeitä. Osu vaan siihen. Noniin, nyt olisi kyllä pakko pistää ineen. Mä koitin taas samaa veiviä, se hyökkäs sieltä päälle. Mä en vaan pysty kykenemään näihin. Liian kovat paineet. Nyt ohi tosta, nyt! Suora veto. Näin! Juman kautta, pakko vetää suoraan, kun ei pysty veivaamaan. Tadaa! Ja näin ollen Suomi näyttää häviävän kyllä Pohjois-Amerikan nuorille tähdille. Niin, siinä varmaan tulee käymään. Kyllä jos materiaalia katsoo, niin tuntuu vähän siltä. Ja näin ollen. Joku Devan Dubniksen maalivahti siellä, munkin maalivahti sitä. Ja McTavetti. Hei, tää oli tässä tältä erää. Seuraavan teambuildin parissa jatketaan, ja mitäköhän sieltä mahtaa sitten tullakaan. Mutta tää tältä erää, ja näkemiin. Hei hei!